heti kun ne sai yleisön, niin lähti. Kuule kurnutus kuuluu. Tehdään YouTubeen oma luontoilta. Älä, mut siis Sarja. tää on niin kädistä tappelu. Hei, Aleksi Attenborough vois selostaa jotain. Mitä? David Attenborough. Sir David. Siis se nokkas maasta, kun safka päällä. Mulla on välipalaa, kun ei nyt tapahtu mitään. Oho. Jumalauta, heti löytyy kilpaa. Eikö kiinnostus lähtiä? Nyt sä pilasit nyt flightiksi. Vittu, en mä tajunnut, että ne... Noniin, kato. Kohta pitää juosta tänne tyhjentämään muistikohtaa. Häh? Näkyy hyvä. Aha, nyt on se